Servuska Heidis. Niin kuin minä tuossa edellisellä karhuvideolla jo kerroin, niin heti perään nousi toinen karhu jo. Tämä oli pikkuinen, hyvin pieni karhu, ihan pienen pieni murikka. Ja se oli ollut semmoisessa avopesässä. Kaivannut itselleen semmoisen, minä tuossa videolla kerroin, ehkä vähän taas kissan karva. Videolla vähän liiottelin sitä kokkoa, mutta semmonen maakuoppa, minkä se oli kaivannut, ja se oli ehkä puolisen metrin syvä ja ehkä 60 senttiä halkasijalta se kuoppa. Se oli sisustanut sen kauniisti ja siinä pötkötellyt ainut jäljet. Se oli tosiaan kelekalla ajettu koko talvi 50 metrin päästä ohi, ja sitten se 25. päivä maaliskuuta, niin se alkoi varmaan sitä pökerryksistä sen verran toippu talviunien jäljiltä, jotta se koki, että nyt tästä pitää lähteä. Ja se törmäsi kelekkailiin ja männessä ei, mutta takaisin tullessa niin juosi vastaan. Säkkeentyi sen verran, että vikasuunta, ja siitä oli pyrähtänyt ympäri ja lähti takaisin. Ja minä sitten hiihtelin siihen seuraavana päivänä siihen sitä jäljeltä. Ja semmoinen 1,5 metriä saattoi olla matkoa, missä löysin sitten. Ja jäljet lähti suoraan sitä kuopalta. Siinä oli pihkatapiitti oli siinä vieressä ja kaikki. Mutta ei mitään verryttelyjälkiä sinne, että se karhu lähti sitä vähän lentämällä liikkeelle. Mielenkiintoinen oli tämäkin. Mä oon miettinyt sitä ja monet on kysynyt, että miten se karhu pystyy tuommassa paikassa talavehtimaan. Mutta mä oon ajatellut sitä. Minusta on sanottu, että nuo avoimet pesät on hirveä harvinaisia. Siis korjuupaikasta, korjuu. Minä ihmettelen tuota sanaa, niin kuin joku muukki, että mistä se tullaan suomen kieleen. Tuo sana, minun välillä minun suussani pyöritellyt sitä viikkokausia, että onko se edes oikea sana, mutta puhekieleen se on vain jotenkin vakkiutunut. Se tarkoittaa siis tämmöistä keväistä vaihtopesseä tai tämmöistä hangille tehtyä makkuuta. Kesällähän ne on vain päivän makkuuksia. Niin semmoset paikat, niin on tavallisesti vaan lumikuopia, joihin se karhu laittaa niitä havuja siihen, kun se ei tykkää muota siinä lumeella. Tai ilmeisesti sitä on miellyttävämpi muota niiden havujen vielä. Mutta tää ei ollut lumikuoppa, tää oli kaivettu siis sulamaan aikaan, koska tässä oli näkyy siinä niiden havujen välissäkin niitä mutapaakkuja, ja sitten ympärillä ei näkynyt missään yhtään lunta, se tasaiset hanget oli siinä ympärillä. Eikä sitten puolesta sitä muttoa, että sitä olisi kaivettu nyt, niin sitä ei näkynyt siinä hangelle. Sehän on pitänyt silloin kaivua sulamaan aikaa, niin kuin lumeet tuli. Ja sitten se, että miten se karhu siinä on, kun sitä ihmetellään, miten pieni se on se kuoppa. Niin sehän on, kun se karhukin on pieni. Eihän se ole kuin ison koiran kokoinen nyt se, tuommoinen pikkuinen karhu, parivuotinenkin. Eihän se tarvitse kummallista kuoppaa. Sitä minä en tiedä, onko se kiepillä vai miten se siinä makoavaa, mutta makoavaa kuitenkin. Ja sitä on ajatellut, että millä tavalla se on noissa avopesissä, kun se on, niin se ilmeisesti se lumi rupeaa vaan kinostumaan. Mä kuvittelisin näin sen tapahtuvan, että se lumi, eihän se karhu ole paljalla koko talaan, sen päällähän on lunta. Se lumi rupeaa vaan samalla kuin siinä pesässäkin, niin kinostumaan sitä ympäriltä. Ja siinä on varmaan siinä karhun pielää semmoinen mikroilmasto, joka pitää sen sulana. Eli lunta tulloo, vaikka se karhun rasva ja se turkki eristää hirmu hyvästi, niin se kuitenkin sen verran hengittää läpi siltä, että se sulaa. Lumi pyssyy siinä karhun piellä sulana, ja sitten se pikkuhiljaa se lumi sieltä ympäriltä muodostaa siihen semmoisen holvin siihen piälle. Ja sitten se siellä on. Ja sitten keväällä se aakenne, se pikkuhiljaa sulaa se lumi sieltä pieltä ja paljastaa sen karhun. Näin minä olen tämän asian päätellyt. En ole nähnyt ikinä, niin en voi sanoa varmasti, mutta kuvittelisin. Ja vaikka tuo olisi ollut vaihtopaikka, niin voidaan kuvitella, miten surkea se on pitänyt sen varsinaisen pesän siinä tapauksessa olla, jos se on pitänyt tuommoisen kuoppan vaihtaa. Sehän olisi tullut tuohon hyvissä ajoin talvella, koska tuossa ei ympärillä näkynyt minkäännäköisiä karhunjälkiä missään. Vain ainoastaan se pesältä poistuva jälki. Jotta tämmönen keissi. No mennäs kahtomaan sinne pesälle, miltä siellä näytti. 23. päivä 3.24. Märkä räntäsotteinen päivä. Tässä kävi semmoinen homma, että edessäpäivänä niin tuossa Uraalla parin saan metrin piässä, niin tämä yksi ajoi moottorikelekalla ja
karhu tuli vastaan tuossa taimikossa. Oli ollut kuulemma hivenen pölähtäneen näköinen se karhu ja pyörähti takaisin ja karkasi tulosuuntaansa. Ja sitten kun minä kuulin, minä tulin tänä päivänä kahtomaan, kun tämä sattui reetin varrelle hyvästi tähän. Ja satakunta metriä hiihin karhun tulon jälkeen perässä, niin tai takajälkeen, niin löysin tämmöisen hyvin kauniin avopesään, missä on talve ollut. Jaha. Tosiaan tuommoinen. Potera. Tuossa on järven selkä eessä. Aika harva. Harva on tämä maasto. Ja sitten järven selkä tullaan tuossa 50 metrin päässä toisella puolella. Sarja on tässä 100 metriä leveä. Ja ei tässä liiku kyllä talvella kukkaan tässä saaressa. Että tai korjaan talvella liikkuu tässä. Liikuttaan kelekalla tästä saaren läpi, mutta kesäaikaan ei varmasti ole minkään näköisiä liikkujia. Eli karhu uinut tähän saareen ja pesi nyt tähän talveksi. Asettanut talveksi tähän. Tämä on samankaltainen kuin siellä takavuosina sillä Oskolan suunnalla oli sillä isolla karhulla se maakuoppa. Tässä on sitten pikkusen ilmasuoji. Tämä on hyvin taitavasti sammalella ja katajaoksilla ja katajahavuilla ja männyhavuilla, suopursulla. Pehmustettu tämmönen metrin syvä kuoppa. Ei ole ehkä ihan metri. Olisiko halka sieltään 70 senttiä. Ja kattona on ollut ihan vaan tämmöset kaksi tämmöstä petäjiä. Tai kolme petäjiä tuossa. Tuommoinen. Maasto on tämmönen. Sen verran jaloutunut tässä, että se on kerinyt tuohon jo paskanrekästä. Ja tältä puolen näkyy hyvin tämä pesä, miten kaunis tämä on. Valasin tätä. Tuommoinen ilmasuoja on ollut tässä vain. Semmoinen katto. Nätti. On mukava kataja haju on tässä pesällä. Näin kaunis karhun pesä tänä päivänä. Siitä on pikkunen nalli lähtenä. Eilispäivänä. Eli tämmönen. Olisi sitä voinut aika läheltä hiihtää, eikä olisi tiennyt mitään. Ei siinä ollut kattona mitään muuta. Ei se mitään risuja jäänyt, kun se on lähtenyt. Tässä näkyy taas, että kun se on vähän niin kuin ajoa lähellä lähtenä tästä, kun se on sääkähtänä, niin tullut vähän yllätetyksi. Se oli tosissaan tuonne taimikkoon karannut ja sitten siellä oli heti törmännyt kelekkailija ja jussusten tästä pesää ohi tuonne mäkkiin tuonne. Niin tässä ei ole mitään verryttelyn jälkeen ympärillä, kun verryttely tuli hoidettu nyt muulla tavalla. Mutta jos olisi sen rauhassa herrällä, niin sehän olisi tässä puuhastellut. Vai eipä se karhu onneton tiennyt siihen syksyllä kuopposa kaivassa, jotta tästä rupeaa vaan kelekat kulkemaan talvella ohi. Jotta semmonen.
Muistatkohan tuota kanavaa? Tai jo toinen karhunpesä tänä keväänä, ja minusta tuntuu, että minä saatan löytää vielä kolmannen, jos jopa neljännenkin hyvällä tuurilla. Mutta karhujen jäljellä ollaan näillä lumilla paljon. Että nyt jos karhut kiinnostaa, tämä on alkava kevät siellä Kurjassa Karjalassa, niin nyt muistakinhan tilata kanavaa. No niin, eli semmonen tällä kertaa luonnon ihme. Karhu on elukka. Nuoren karhun kokemattomuutta ja toista sitten karhun karruttahan se on tuo. Tuo, että mitenkä se on tuossa ollut. Mutta nyt se on siitä lähtenyt ja kevät on karhulla alakana. Joo. Jos jaksot taas kahtoa tänne asti, niin muistahan painaa peukku. Meillä on taas tulossa. Mulla on ainakin Mä oon jo valmiiksi kuvannut siitä ensimmäistä noussesta karhusta, niin mä onnistuin selvittämään sitten, että mihinkä se meni, kun se lähti sitä pesältä. Ja mä oon kuvannut siitä jo videon valmiiksi. Sitten meillä on tuossa heti putken, jos me kerkkiin käydä tänne, niin meillä on tuossa yksi uusi karhunpesä tiiossa. Siitäkin on tulossa video. Ja sitten keväämällä käydään kahtomassa tämän ensimmäisenä nousi sen karhun pesää, käydään tutkiskelemassa sitä. Niin kaikilla näillä seikkailuilla pysyt mukana, kun painat nyt tuota tillaa painiketta. Nyt on hyvin tullut tillaajia ja mitä enemmän on katselukertoja ja mitä enemmän on tillaajia, niin sitä ei mukavampi tehdä näitä videoita. Eli jos kiinnostaa, niin painakkaa peukkuu. Ja tilatkee. Ja Insta-tilille meni 10 000 rikki. Kiitos kaikille. Sitä saa tilata edelleenkin. Menkää äkkiä sinne. Klikatkaa Tuomo Turunen fotografia ja sitten siellä peukkuu. Tai siis, mikä se nyt on se tilille se tilla-asia juttu. Joo. No niin, mutta seuraaville videoille sitten. Niin palauttaa asiaan. Hyvä. Terve.